Kaupan alalla aloitin aikanaan, olin 15-vuotias. No kauppiasajan alkuvuodet oli mielenkiintoisia, että pieni yksikkö, muutama työntekijä ja kyllähän ne työntäyteisiä päiviä oli, että tässä vaiheessa sitten niin ne pitää olla inhimillisiä ne päivät ja kyllä tässä nyt yksi 10-15 vuotta vähintään tehdään kuitenkin alaa vielä, että silloin tosiaan kun ensimmäistä kertaa tänne Masalaan ajelin, asuin itse silloin Helsingissä Töölössä ja mulla ei ollut kyllä mitään tietoa, että ensinnäkään missä Masala on ja minkä tyyppinen alue tämä on. Katoin paikkoja ja sitten katoin, että miten Masala tulee kehittymään, niin kyllä se sai mut vakuuttuun, että täällä on potentiaalia. Ja seuraavan 5 vuoden aikana niin Masalan nykyiseen 5000 asukkaaseen tulee toinen mokoma lisää. Kun puhutaan globaalista ilmiöstä, siinä varmasti on tämä merten muoviongelma. Nämä valtavat muovilautat, jotka tuolla meren pohjassa sitten valtamerillä on, jotka on hyvin vaikea myös poistaa. Niin sitten taas jos mennään tänne meidän ihan lähiseutuun ja puhutaan muovikasseista, ja, niin kyllähän se on meillä asia, mitä täytyy kehittää. Asiakkaalle jätetty kierrätyspuoli itse asiassa ihan pihasta lähtien, eli meillähän on kierrätyspiste meidän parkkipaikalla. Sitten jos ajatellaan taas kierrätystä, että mitä me tehdään sisäpuolella, niin omatoimisesti ollaan otettu tuonne energiansäästölamppujen vastaanotto, loisteputkien vastaanotto, tuulikaappiin sekä paristojen vastaanotto. Sitten luonnollisesti nämä kaikki pullon palautuksen vastaanotto. No, yhteistyö LTT:n kanssa on lähtenyt jo alkuperäisesti tämän pullon palautuksen kautta. Meidän osalta se on kehittynyt siihen, että kaikki jätehuolto on nyt sitten LTT:n kautta hoidettu. No se sekajäte oli lähinnä semmoinen, missä me saatiin suurin säästö. Oli ehdotus LTT:ltä, että jos otetaan tälle energiajakeelle edestä haarukka tyhjennettävä kontti, ja silloin me pystyttiin vähentämään taas meidän sekajäteastiat ihan minimiin. Niitä oli 10 alun perin ja nyt niitä on 2. No raportoinnin kannaltahan se on nykyään huomattavasti paljon helpompaa seurata niitä. Aikaisemmin kun laskut tuli sillä lailla, että siinä oli aina yksi kuukausi, oli vaikea peilata sitä sitten esimerkiksi muutaman kuukausi taaksepäin olevaa määrää. Nyt tässä laskussa, mikä saadaan, niin siinä juoksee kumulatiivisesti koko vuosi. Ja sen lisäksi tietysti on vielä tämä sähköinen raportointi, että sitä kautta saadaan sitten diagrammia. Ja viranomaisyhteistyössä se on tärkeää, että jos sieltä tulee kyselyitä meidän jätemääristä. No hinnoittelun kannalta on tullut selvää säästöä. Kyllä nyt yksi reilu 30% ollaan säästetty kuukausitasolla ja edelleen vuositasolla. Ympäristöasioissa meidän on toimittava esimerkillisesti. Ja mehän ollaan kuitenkin niin iso jätejakeiden tuottaja, että kyllä meidän täytyy siinä toimia esimerkkinä sitten edelleen asiakkaille. Kysy meille kunnia-asiaa.